Tervetuloa mukaan Nettijumppien tarinan 3. osaan. Tässä videosarjassa käyn läpi nettijumppien eri vaiheita vanhojen jumppien kanssa. Kerron aina ennen ja jälkeen jumppaa hieman tuosta vaiheesta, missä silloin mentiin. Tänään meillä on vuorossa vähän kaikkea jumppa, missä keskitytään jalkojen liikkuvuus- ja lihaskuntoharjoitteluun. Tämä jumppa toteutui kesäkuussa 2021, jolloin jumppia oli siis takana reilun vuoden verran. Tässä kohtaa olen rakentanut nettijumpille omat verkkosivut. Tämä uudistus tarkoitti sitä, että live-jumpat oli katsottavissa sekä verkkosivuilla että Facebook-ryhmässä. Eli nyt enää se Facebookiin kuuluminen ei ollut välttämätöntä, että pääsi näihin live-jumppiin mukaan. Näiden verkkosivujen tekemisen yhteydessä kävin myös valokuvaajalla ja oletkin täällä YouTube-kanavalla nähnyt näiden kuvauksien tuotoksia moneen otteeseen. Muutama vuosi niistä kuvista on jo siis vierähtänyt ja aina ei ole ohjaaja yhtä hehkeä kuin noissa kuvissa, mutta kivoja muistoja tuolta ajalta. Silloin houkuttelin kuvauksiin myös mukaan 2 jumppaajaa, jotta saatiin vähän nettisivuille ja muuhun käyttöön kuvia, missä oli myös osallistujia mukana. Kiitokset Marjalle ja Heljalle tästä rohkeudesta lähteä mukaan. Mutta pidemmittä puheitta siirrytään sitten jumpan pariin. Tervetuloa mukaan netin nettijumppiin. Tänään meillä on ohjelmassa vähän kaikkea jumppaa. Me keskitytään tänään jalkojen liikkuvuus- ja lihaskuntoharjoitteluun hieman enemmän. Harjoitellaan tänään seisten pääosin, mutta voit ottaa sen tuolin siihen lähistölle taas, että otat siitä tarvittaessa tukea. Aloitetaan päivän jumppaa. Tuo jalat siihen lantiolevyiseen haara-asentoon. Ja sieltä lähdet koskettamaan. Sama jalka koskettaa eteen ja taakse. Heilauta käsiä siinä eteen ja taakse. Hyvä. Vaihda jalka. Toinen jalka sinne eteen. Eteen pitkälle ja taakse. Aloitellaan taas alkulämmittelyn kanssa tästä päivän jumppaa. Hyvä. Pysäytä jalat paikalle. Tuo molemmat kädet siihen eteen ja sieltä lähdet vuorotellen vetämään kyynärpäätä taaksepäin. Kannattelet käsiä rentona siinä edessä. Kyynärpää tulee sieltä kyljen vierestä. Vielä kerran vedä taakse. Hyvä, kädet jää roikkumaan ja sieltä kosketa pitkälle eteen ja taakse varpaalla. Tukijalan polvi on siellä vähän koukussa, liikkeen mukana, niiaat sieltä. Hyvä, vaihda toinen jalka tukijalaksi ja liike jatkuu sieltä. Vielä muutama kerta. Hyvä. Jätä jalat taas paikalle. Nosta kädet siihen vaakatasoon ja sieltä vuorotahtiin veto. Nyt lähdet lisäämään liikettä sinne selkään. Samalla kun kyynärpää menee taakse, käännä rintakehää sinne sivulle päin oikein kunnolla. Hyvä. Vielä kerran kummallekin puolelle. Noin. Ja sitten päästät kädet roikkumaan sinne sivuille. Jalka astuu sinne taakse ristiin. Samalla tuot käsiä. Noin. Nyt mä alan huitomaan pönttöuuni. Sieltä tuo kädet auki. Heilahdus ja auki. Avaa kädet aina silloin, kun jalka tulee toisen taakse. Rauhalliset hengitykset sieltä. Hyvä. Pysähdy paikalle. Sieltä vuorotahtiin kosketus taakse. Otetaan kädet mukaan. Tuo käsi sinne ristiin eteen. Ja sieltä haet hyvän rytmin. Samalla tavalla veto edestä taakse, kun tehtiin ihan alussa. Mutta nyt yhdistettynä liikkeeseen. Hyvä, jätä kädet sinne rennoksi sivulle.
Pyörittele samalla hartioita taaksepäin. Hyvä, pysähdy paikalle. Jatketaan taas marssilla siitä paikallaan. Pyöräytä olkapäät kunnolla taaksepäin. Noin, pysähdy paikalle. Jatketaan tästä sitten jalkojen liikkuvuusharjoitusten kanssa saman tien. Toivottavasti nyt on sopiva lämpöinen tullut. Hidastetaan hieman tahtia. Jatketaan askelusten kanssa tässä seisten. Jätä paine toiselle jalalle ja sieltä lähdet nostamaan jalkaa suorana eteenpäin. Nyt voit ottaa tarvittaessa tukea tai teet liikkeen ilman tukea. Riippuen, jos tuntuu, että alkaa liikaa huojuttamaan, niin siinä tapauksessa voi ottaa ihan hyvin pienen tuen. Sieltä todellakin nostat, jalka ojentuu suorana, nousee suorana siitä siihen saakka, kun helposti nousee. Noin, hyvä. Vielä kerran tällä puolella, noin. Ja lasket jalan tukijalaksi sinne alas. Ja sitten toinen jalka. Sieltä nosto ylös ja alas. Tunnustele samalla sitä tukijalan jalkapohjaa. Siellä on kantapää, varpaat hyvin lattiassa kiinni. Tukijalan polvi on hieman koukussa. Seläasento on ryhdikäs muutenkin. Hyvä, sieltä nosto. Ja takaisin alas. Vielä kerran, hyvä. Tuo jalat vierekkäin. Sieltä sitten lähdetään nostamaan polvea ristiin toisen eteen. Eli jalka nousee, tulee ristiin toisen jalan eteen ja takaisin alas. Pieni pysähdys siinä. Koita tuoda jalkaa niin paljon toisen jalan eteen kuin saat. Tässä voi hyvin ottaa sen pienen tuen. Pystyy keskittymään siihen, että sieltä lonkasta tulee mahdollisimman pitkä liike. Suuri liike sieltä. Saadaan tuotua vähän jalkaa siitä keskilinjan yli. Hyvä, vielä pari nostoa. Noin, ja sama juttu toiselle puolelle. Tukijalka hyvin siellä lattiassa ja toinen jalka nostat polvea ylös ja siihen ristiin. Hyvä. Pieni pito ylhäällä ja takaisin alas. Siellä saattaa täällä lonkan ulkosyrjässä tuntuu semmoista venytyksen tai kiristyksen tunnetta, kun koitat tuoda sitä jalkaa sinne eteen. Tänään me tehdään näitä liikkeitä semmoinen 10-15 kertaa aina vähän rauhallisessa tahdissa keskittyen. Hyvä, sieltä nousee. Ja sitten tuo takaisin alas. Marssi siinä paikalla. Voit taputella lonkan etupuolelta ulkosyrjistä. Seuraavaksi tehdään vähän reisilihasjumppaa ja polvien liikkeitä, mutta jatketaan todellakin vähän kyykkyjen kanssa. Tehdään sitten myös askelkyykkyjä. Voit askelkyykyt korvata tavallisilla kyykistyksillä tai tuolista ylös nousuilla, jos ne tuntuu polville hankalilta vielä. Mutta tuo ensin jalat ihan yhteen. Nyt on polvet yhdessä, nilkat yhdessä. Seisot siinä paikallaan. Ja sieltä lähdetään niiaamaan. Pieni kyykky sen verran, kun sieltä pääset alaspäin ja sitten nouset ylös. Polvet suoraksi täällä, jännitä etureiden lihakset, kun tuut tänne ylös. Sitten sieltä päästä taas polvia vähän koukkuun. Kyykistys pieni. Ja sieltä taas ojennat itse suoraksi. Ojenna polvet, jännitä oikein etureisiä, napakaksi tiukaksi. Tunnustele sieltä etureisistä, tuntuuko, että lihakset on jännittyneinä. Ja sieltä sitten taas uudestaan. Nyt kun me mennään näin, että polvet on yhdessä, voit samalla vielä vähän jännittää, painaa ihan niitä polvia yhteen. Nyt haetaan myös vähän sinne sisäreiden lihaksille tunnetta. Painat jalkoja, jännität yhteen samalla, kun mennään sinne alaspäin. Ja sieltä taas ojennus ylös. Hyvä. Vielä kerran näin.
kyykistys ja ylös. Hyvä. Tuo jalat sitten vierekkäin, siirrä jalat siihen tuttuun lantiolevyiseen haara-asentoon ja tehdään siinä muutamat kyykistykset. Samalla tavalla rauhallisessa tahdissa. Nyt te tarkistat taas, että polvet ja varpaat on siellä samassa suunnassa ja sieltä tunne kantapäät lattiassa tukevasti, ne pysyy koko liikkeen ajan siellä lattiassa kiinni. Ja sieltä lähdetään mennä alaspäin, kyykistys ja nouse takaisin ylös. Nyt mennään oikein hitaassa tahdissa. Katso alaspäin vaan sen verran, että näet todellakin, että ne polvet menee samassa suunnassa siellä varpaiden kanssa. Liike voi olla pieni, semmonen, mikä tuntuu siis polvissa hyviltä. Kantapäät pysyy koko ajan siellä lattiassa kiinni. Hyvä. Polvet, niin ja noin. Hyvä. Ja sitten pysähdytään ylös. Nyt voit siirtyä siihen tuolin takareunalle, jos et ollut. Voit ottaa siitä tukea. Tehdään askelkyykkyjä taaksepäin. Eli jos otat siitä tukea, mikä on ihan hyvä, näin, otat askeleen taakse ja sieltä niiaat, meet alaspäin ja sitten ponnistat takaisin ylös. Tehdään vuorotahtiin liikettä nyt vuorotellen. Otat askeleen taaksepäin, mennään alaspäin ja sieltä takaisin ylös. Nyt tässä, kun meet alaspäin, katso sitä etumaisen jalan polvea, että se taas pysyy samassa linjassa sen jalkaterän varpaiden kanssa. Eli polvi pysyy siinä. Polvi on siellä samassa kohdissa tuon jalkaterän kanssa. Voi mennä vähän sinne eteenpäin, kunhan se ei aiheuta sinne polveen mitään kipuja, niin ei haittaa, vaikka se polvi menee vähän sinne eteenpäin. Silloin myös tonne nilkkaan tulee akillesjänteen suuntaan vähän venytystä. Hyvä, jatketaan vielä. Ja todellakin tämä askeleen syvyys, voit valita sen ihan semmosesta pienestä tai ihan sinne saakka, että se toisen jalan polvi voi hipasta sinne lattiaan saakka. Jos ei ole liikkuvuuden puolesta tai polvissa mitään nivelkipuja lonkissa, voi siellä käydä. Tai jos ei ole mitään muuta rajoituksia, mitä pitää huomioida. Hyvä. Vielä jatketaan. Rauhallinen tahti. Keskityt liikkeeseen. Vielä kerran kummallakin jalalla. Hyvä. Noin. Ja sitten jäädään hetkeksi aikaa siihen ylös. Voit hörppästä vähän vettä siitä, jos sinulla vesipullo, juomalasi siinä lähistöllä. Pieni ravisuttelutauko. Jalkoja sieltä nosta vuorotellen kantapäätä ilmaan. Varpaat, päkiät pysyy siinä lattiassa. Heilauta käsiä rennosti. Seuraavaksi me tehdään vähän nilkkojen liikkuvuusharjoituksia tässä ennen sitten lopun venyttelyjä. Varpaat, päkiä pysyy lattiassa. Nostat kantapäätä sieltä ylös. Hyvä. Sitten pysäytä jalat paikallaan. Sitten siirrät toista jalkaa eteenpäin. Toinen jalka jää taaksepäin. Minulla on nyt tämä vasen jalka edessä ja oikea jalka takana. Jos haluat vaikka laittaa jalat samoin päin, niin pysyt sitten hyvin tahdissa mukana. Eli nyt lähdetään täältä taaempi jalka. Molempien jalkojen kantapäät on lattiassa. Molemmat jalat on siellä omalla urallaan. Sinulla on tukeva asento siinä seistä. Seiso niin, että paino on kummallakin jalalla yhtä paljon siinä seistessä. Ja nyt lähdet sitä taaemman jalan polvea koukistamaan. Työnnä polvea vähän eteenpäin. Etumaisen jalan polvi pysyy suorana. Ja sieltä
ojennat taimajalan polven taas suoraksi. Eli koukistat taimajalan polvea, työnnät polvea eteenpäin. Siellä akillesjänteen nilkan takana venytyksen tunnetta tuntuu. Pieni semmoinen kiristys kuin myös siinä nilkan etupuolella voi tuntua liike. Ojennat polvi suoraksi. Hyvä. Nyt lisätään tähän vielä pieni painonsiirto. Eli samalla kun viet sitä taimajalan polvea koukkuun, tuo painoa sille taimalle jalalle vähän enemmän. Hyvä. Jatketaan liikettä. Eli taimajalan polvi koukistuu ja paino tulee vähän enemmän sille taimalle, eli minun nyt tälle oikealle jalalle. Kuulostele sitä, miltä liike tuntuu siellä nilkassa, akillesjänteessä. Aina välissä ojennat jalan suoraksi. Hyvä. Ja nyt lisätään painon siirron toinen osa niin, että silloin kun se oikea jalan polvi ojentuu, niin siirrä paino sinne eteenpäin etummaiselle jalalle. Eli tehdään liikettä, rauhallinen liike, tulee venytys ja sieltä paino siirtyy etummaisen vasemman jalan polvi vähän koukistuu. Nyt tulee venytys sinne pohkeelle, akillesjänteelle tai sinne alempaan jalkaan. Hyvä. Vielä jatketaan näin päin muutama kerta. Vaatii minultakin vähän koordinaatio tässä selittäessä, että koitan mahdollisimman selkeästi selittää ja näyttää. Mutta nyt hyvä, tuo jalka toisen viereen, ravisuttele, nostele sieltä vähän kantapäitä ylös, rentoa liikettä. Sitten me vaihdetaan jalkojen paikkaa ja tehdään toiselle puolelle samat liikkeet. Eli nyt jos teit samoin puolin kuin minä äsken, niin nyt laitat sen oikean jalan sinne eteen. Vasen jalka on siellä takana. Pieni tämmönen haara-asento, käyntiasento. Ja sitten sieltä lähdetään hakemaan samaa liikettä tälle puolelle. Eli ensin se taimajalan polvi koukistuu, työnnät polvea siellä eteenpäin ja ojennat. Polvi koukistuu. Hyvä. Lisätään siihen se painonsiirto. Eli samalla kun koukistat sitä vasenta polvea, paino siirtyy vähän sinne taimalle jalalle enemmän. Sitten polvi ojentuu, paino siirtyy sinne etummaiselle jalalle. Hyvä vielä. Ja tässä tehdessä todellakin koitat pitää ne kummankin jalan jalkapohjat lattiassa kiinni. Vielä muutamat kerrat taakse ja eteen. Noin, hyvä. Ja sitten tuo jalat sinne vierekkäin, ravisuttele jalkoja, nostele sieltä ensin niitä kantapäitä pelkästään ilmaa, sitten vähän marssia, ihan polvet nousee sieltä vuorotahtiin. Ota pieni askel siihen eteen ja taaksepäin. Tehdään sitten seuraavaksi vielä muutamat venytykset tässä seisten jalkojen lihaksille. Jatketaan vielä, otetaan muutamat askeleet tuossa noin ja ravisuttele jalkoja. Pysäytä jalat paikalle, voit vähän taputella sieltä reisistä ensin. Venytetään ensin etureiden lihaksia, tuolista tukea nilkasta jalkaterästä housun lahkeesta kiinni, sieltä ensin etureiden venytykseen. Ja taas vaihtoehdot, nosta jalka siihen tuolin reunalta tai sit voi
istuen tehdä venytyksen myös, jos on tässä seisten vähän huteraa. Päästä jalka sieltä alas, ravisuttele rennoksi ja sitten toinen puoli. Sieltä etureidessä tuntuu hyvä venytys. Noin, päästä jalka rennoksi. Taas ravisuttelet sieltä hieman. Venytetään sitten ihan pohkeita. Otat pitkän askeleen taakse. Sieltä painat kantapäätä lattiaan. Jos tuntuu, että ei venytys tässä liikkeessä oikein saa hyvin tuntumaan, niin pohkeet voi hyvin venyttää tutulla tapalla, vaikka laittaa seinää vasten kantapään näin, jos se on sinulle tutumpi pohkeen venytystapa. Hyvä. Ja sitten sieltä vaihdetaan toinen puoli. Tämä voi olla semmoinen vähän niukoille lempeämpi venytystapa kanssa, että se vaatii myös jos laittaa seinää vasten jalkaan, niin voi vaatia, jos tuntuu, että ne nilkat on vähän jäykemmän tuntuiset, niin tämä sopii sitten paremmin. Hyvä. Ja sitten tuot jalat vierekkäin, ravisuttele sieltä. Otetaan lonkakoukistajien venytys seuraavaksi sieltä. Astu taakse. Päästä painoa vähän sinne alaspäin. Voit pitää toisella kädellä tukea tuolista. Nosta se samanpuoleinen käsi ylös, kuin mikä jalka on siellä takana. Samalla taivutat vähän sinne vastakkaiseen suuntaan. Eli voit tänne hakea vähän kyljen venytystä samalle. Tehostaa myös sitä lonkan koukistajien venytystä. Hyvä. Ja sieltä tuo jalka toisen viereen ja venytys sitten toiselle puolelle. Toinen jalka astuu sinne taaksepäin. Jousta polvista alaspäin. Hyvä tukeva asento. Sieltä pidät käden alhaalla tai sitten nostat sinne ylös. Hyvä. Ja sieltä astut takaisin viereen, ravisuttele jalkoja. Tehdään vielä takareiden ja pakaroiden venytykset. Voit ne tehdä tässä istuen tuolin reunalla. Tai sitten voin tuossa näyttää, tai seisten ensin takareiden venytys. Sieltä taivutat suoran jalan päälle eteenpäin. Tämän todellakin voit tehdä myös halutessa seisten. Tai sitten jos ihan haluat nostaa jalan korokkeen päälle, vähän tehokkaampi venytys vielä, niin sitten näin. Hyvä. Ja sitten toinen jalka. Sieltä kantapää lattiaan. Hyvä. Ja sieltä nouset takaisin ylös, ravisuttele jalkoja. Sitten pakaravenytys. Joko tässä istuen voit napata sen jalan siihen syliin, sieltä halaus. Hieman haastavampi on pakaraa venyttää tuossa seisten, mutta sen voi ottaa tukea tuolista kanssa. Seisten nostetaan toinen jalka tähän toisen päälle ja sieltä tullaan vähän alaspäin. Tämä vaatii sitten sieltä
polvilta ja lonkilta, vähän liikkuvuutta toisella tavalla, myös tasapainoa, mutta on ihan hyvä venytys esimerkiksi, jos tuolla jonkun kävelylenkin lomassa tykkää jalkoja vähän venytellä ja ei ole mitään penkkiä tai sopivaa kiveä siihen, mihin istahtaa. Hyvä. Sitten toinen jalka, ota siinä istuen vaan toinen jalka siihen syliin. Tai voit kokeilla tässä seisten sen tehdä selkeästi haastavampi versio. Niin todellakin, jos lenkin puitteissa haluaa vähän jalkoja venytellä, niin tämä on hyvä vaihtoehto siihen sitten. Hyvä. Mutta sitten tuo jalat vierekkäin, ravisuttele vähän jalkoja. Näin. Siitä tuli valmis meidän tämän päivän vähän kaikkea jumpasta, jossa tehtiin enempi jalkojen liikkuvuus- ja lihaskuntojuttuja. Kiitoksia taas kun olit matkassa mukana ja jatketaan sitten jumppia seuraavalla kerralla. Moikka! Sellainen oli jalkojen liikkuvuus- ja lihaskuntojumppa sieltä kesäkuuta 2021. Voit vaikka kommentoida videon alle, että miten nuo liikkeet tänään sujui. Niin kuin videon alussa mainitsin, niin olin tuolloin nuo verkkosivut pistänyt pystyyn. Tämä muutos toi mukanaan myös sen, että kun aiemmin nettijumpat olivat toteutuneet pelkästään livejumppina, joista jäi tallenneita katsottavaksi, näiden jumppien kesto oli tavallisesti se 45 minuuttia. Niin tässä kohtaa aloin sitten kuvaamaan myös lyhyempiä jumppia eri aihepiireillä tuonne verkkosivuille. Eli joka kuukausi ilmestyi aina muutama lyhyempi tallenne myös tuonne verkkosivuille. Ja näitä jumppia olet myös täällä YouTube-kanavalla sitten viimeisen reilun vuoden aikana nähnyt. Mutta kiitos taas, kun katsoit tämän videon loppuun saakka ja olet mukana nettijumppien tarinaa. Nähdään seuraavissa jumpissa. Moikka!